Miten sitten lukio? No lukiossa mä sitten, mä menin Helsingin kuvataiden lukioon ja muutin Helsinkiin silloin velipojan kanssa, mutta muutettiin yhteen kämppää Kallioon, mutta mun broidilla oli tyttöystävä Mäntsälässä, niin sitä ei kauheasti näkynyt. Mä olin aika silleen, aika oman itseni herra ja mä olin jo silloin, niin justiin silloin 9. luokalla jo päässyt niin vähän sisään siihen skeneen, että mä olin niin tutustunut sellaisen jäävän kuin Alimo ja jeesailin sitä vähän tein jotain flyereita ja sillä niin toivon, että välillä pääsis soittaa vähän levyä. Ja, silloin muutin sitten Helsinkiin, niin jatkettiin klubien järkkäilyä ja olin siinä vähän niin kuin semmoinen maskotti taas. Ja silloin ne järkkäili meillä, mutta siis niillä oli levykauppa Junior 5 alakerrassa. Mä olin siellä jeesailemaan ja sitten oli järkkäiltiin klubeja ja reivejä, tuotiin DJ Lontoosta ja sitä hommaa. Niin mun rooli oli enemmän tai vähemmän niin kuin flyereiden tekemistä, flyereiden jakamista, lipun myyntiä, klubeen hengamista ja sitten niin kuin joku puolen tunnin setti jossain vittu random ajassa, että sai vähän soittaa levyäkin. Ja se oli niin kuin se. Miksä sitten vai? Joo, siis niin kuin se mitä. Siis, mitä se siis on? Niin, mä en nyt oikeasti tiedä. No, mutta se on silleen, että sulla on niin kuin, sanotaan, kun sulla on vaikka drum and bass setti, niin sitten valitset, käyt levykaupassa, ostit vinyyleet, missä oli niin kuin hyviä drum and bass biisejä, ajattelet, että nämä voisi toimia yleisölle jossain yhteyksissä ja sitten sä soitat niitä ja miksaat ne silleen, että toinen biisi on vaikka 168 bpm ja sit sä kuuntelet sitä, se pyörii siellä kaiuttimissa ja samaan aikaan sä kuuntelet toista levysoitin, joka soittaa jotain biisiä, saattaa olla vähän hitaampi tai nopeampi, sit sä niinku matchaat sen nopeuden, että ne on suunnilleen samassa. Katsot myös vähän, että meneekö ne fiilikset. Niissä on yleensä rakennettu alkuun ja loppuun semmoinen niinku miksausvara, että se musa vähän niinku sieltä tulee vähemmän musikaalisia, enemmän rytmisiä elementtejä, ja sitten sä voit niinku rupea hivuttaa sitä toista biisiä sinne sisään. Kun on samaa tahtia niinku pyörii siinä, niin sitten pistät vähän mikseristä sitä toista kuuluu, ja sitten ne niinku yhtä aikaa soi siinä hetken aikaa. Sitten jossain hyvässä, iskevässä kohdassa, niin vaihtaa sitten siihen toiseen biisiin ja toinen biisi jää pois. Eli sä voit siis jollain sillä kääntää sen, miten nopeasti se pyörii? Niin, se levysoittamissa on se nopeuden säädön, niin sitä sitten ruuvataan ja sitten. Haittaako, että se on eri sävellaji? No kyllähän se haittaa, että kyllä niitä pitää vähän katsoa, mutta usein niissä on tosissaan tehty niin, että se siinä tulee alkuun joku 32 tahtia, että siinä ei oikeastaan tule niin paljon musikaalisia elementtejä, että se ei niinku clashaa niin paljon. Ja sitten se on, mutta sitten skilli on just yrittää sitten niinku tehdä niitä vaihtoja sit silleen, että se, vaikka se olisikin musikaalisesti vähän niinku sinne päin, niin että se vaan välillä vaan sitten droppaa sen niin kuin silleen, että tulee joku hyvä nosto ja sitten vaan nekin ihan uuteen biisiin. Sellaisessa kohdassa pitää jättää se kohtaan. Mutta tämä oli siis, nyt puhutaan siis mitä se oli silloin 95 vuonna, 96 vuonna. Mitäs se nykyään on? Nykyään se on aika eri meininki, mutta. Ja siis DJ-hommahan on niin laaja käsite, että ei se, toi oli vaan se skene, missä mä olin mukana, niin mitä mä tein. Ja sitten sen jälkeen totta kai sit laajan, että soitin soulia, funkia ja hiphopia. Ja soitit? Niin kuin siis levysoittimella niin. Valitsin biisejä ja soitin niitä. Että sanotaan, että jos oli joku klubi, missä ei ollut drum and bassia, mutta se oli vaikka, meillä oli esim. Erottaja-klubi, joka on nykyään karakabari, mutta silloin se oli sellainen kuin aina schoolimesta, niin oltiin mun mielestä joka keskiviikko missä palkalla, niin soitettiin siellä niinku soulia ja funkia, vanha soulia ja vanha funkia ja jatsia ja tällaista. Sillä ei niitä silloin miksattu silleen, että se on vaan niinku, että tuon edellinen biisi alkaa olla hyvä kohta, niin sit vaan putupupupupum ja sit seuraava biisi kehi. Niin oliko se mukavaa sit se? No sehän nyt tuntuu lukiolaispojasta aika hienolta olla tuollaisessa coolissa klubissa ja sillä lailla niin klubiskenessä mukana. Varmasti lukiokaverit ajattelivat, että vittu mikä leso jätkä. Aatteli. Varmasti. No mitä aatteli? No veikka, noin kun mä oon sillä, hei joo, mä oon siellä Union 5issä levykauppa ja kaikkea, niin varmaan oli vähän sillä, että no joo, toi jätkä itseänsä tämän. Varmaan olinkin vähän.
Sehän on, lukijaiässähän ihmiset on aina vähittää sitä, ne luulee, että ne tietää kaikesta kaiken. En vittu tiennyt yhtään mistään mitään, mutta luulin silloin, että niin. Tiesi ihan vitusta kaikesta. Missä sä tiesit kaikesta kaiken? No kun vaan jotenkin oli niin vahva visio kaikesta. Minulla on oikea visio. Niin, mikä se oli se visio silloin? No se ei siis mitään particular, mutta vaan niin kuin, että mä tiedän mikä biisit oikeasti on kovia, mä tiedän mikä on niin kuin, miten nämä hommat hoituu. Ei se nyt niin mene. Ei mene. No ei tietenkään, miksi menis? Kyllä nyt elämä opettaa sillä, että jaa, asiat eivät ole mustavalkoisia. Että on harmaan sävyä ja kaikki väreisiä väliset. Ei ole esim. Vaikka DJ-kulttuuri, se ei ole niinku yhtä tyyliä soittaa levyä tai yhtä musatyyliä, mikä milloin mitään merkitystä. On vaan niinku ihmisiä ja aika harva niinku on ihminen, joka ei ole joku vitsi 17B, niin kuuntelee vaan yhden tyylistä musaa. Että kyllähän ihmiset niinku keskimäärin niillä on paljon laajempi maku kaikessa elämässä. Niin mites sulla, onko sulla laajemma kuin nyt? Totta kai, mutta siis silloin se oli niinku todella, se oli ekaksi niinku tosi rajoittunut vaikka drum and bass. Tai ekaksi se oli niinku house ja techno ja kaikki tollainen. Sitten se niinku mä vaan keskityin yhteen musatyyliin niinku monta vuotta putkeen. Sitten sitä kautta eli se siis rupesi sellainen drum and bass. Niin. Ja myös siihen, drum and basshan niinku tulee, se drum and bass musiikki on periaatteessa niinku rytmillisesti, siinä on sämplätty. Sama kuin hip-hop alun perin oli, että otettiin noista soul funk biiseistä niitä rumpuosia, missä vaan tulee sitä rumpua. Ja sitä sitten miksattiin, niin kuin luupattiin tavallaan. Niin sieltä se tulee, niin se drum and bass oli niitä samoja breikkejä, mutta vaan tupla nopeudella. Jolloin se niin kuin niin se oli niin kuin siitä samasta johdannasta, jolloin tarkoitti, että totta kai oli niin kuin hyvin iso osa sitten oli sitä historiaa myös. Ja sitten reggae-musiikki on myös vahva osa ollut sit sitä. Ja myös Alimon, sen tämän DJ, joka oli vähän niin kuin otti mut siipiensä suojaan, niin sitä kautta sen niin kuin tavallaan, silloin oli tosi iso reggae-pohja myös, niin sit se tuli myös tosi vahvasti sieltä.